Moikka! Eli tänään mä kuvasin itse asiassa videon samalla kun mä meikkasin tätä ja tää on tällainen mun normi kahvittelumeikki, eli todellakaan tässä ei ole mitään erityistä, mutta mä ajattelin, että tässä samalla kun harjoittelen tätä kuvaushommelia, niin laitoin kameran päälle siinä samassa, niin tulipahan tästä tehtyä nyt sitten yksi video. Ja toivottavasti tykkäätte tästä videosta ja kommentoikaa alle ja eiköhän aloiteta. Eli homma lähtee liikenteeseen meikkivoiteesta, jonka levitän kauttaaltaan kokonaan kasvoille. Ja voisin käyttää Beauty Blenderia tähän näin, mutta halusin pitkästä aikaa käyttää kapukisivellintä. Eli ihan sama mitä käytätte, mutta kunhan saatte sen sinne lärviin, niin kaikki on hyvin. Sitten mulla on nyksin toi nestemäinen kontuurinkynä. Ja contouringit tehkää ehdottomasti teidän kasvoille sopiviksi. Eli kaikki tyylit ei sovi kaikille kasvojen piirteille. Niin tsekatkaa etukäteen sieltä, että mitkä on teidän niin kuin ne varjokohdat. Pienillä alueilla, eli just nenä ja leuka, kannattaa käyttää pienempää sivellintä kuin sitten mitä poskille käyttää, jotta se varjoalue pysyy mahdollisimman skarppina. Eikä sitten lähde leviämään sinne highlighting-alueille, jolloin lopputuloksesta tulee sitten paljon siistimpi. Ja Beauty Blenderi, jossa on pikkasen meikkivoiteen jäämiä, on erinomainen pyyhekumi, eli jos se contouring levii sinne ei-toivotulle alueelle, niin käykää Beauty Blenderillä ne alueet läpi, niin te saatte tosi siistiksi taas sen meikkipohjan. Mä käytän Manhattanin Wake Up Concealeria noille highlighting-alueille sen takia, että on tarpeeksi vaalea mulle, eli sen yksi jää pikkasen liian tummaksi luomaan sitä valoefektiä, niin valitkaa teidänkin concealer sitten nimenomaan teidän ihonsävyyn sopivaksi. Ja Beauty Blenderillä taputtelen sen tonne ihoon ja nimenomaan taputtelen, ettei se meikkipohja lähde sitten liikkeelle sieltä. Eli vetoliikkeet saattaa lähteä pyörittämään koko sitä meikkipohjaa ja sitä me ei sit haluta. Catrice's Prime and Fine Contouring Paletti ja sieltä lähden vetelemään tuota highlightia sinne jo highlightatuille alueille. Ja se, miksi teen sen tässä vaiheessa, on, että mun meikkipohja on vielä suht kostee, niin se helmiäinen tarttuu sinne erinomaisesti. Ja vähän lisää varjoa tonne poskiin, otsaan sekä sit nenään. Ja nenän alueella käytän taas sitten pikkasen pienempää sivellintä, jotta se varjo taas pysyy siellä sille tarkoitetulla alueella. Eli toi on toi sama sivelli, mitä käytin jo tuossa aikaisemmin noihin poskikontuuringeihin, niin nyt se on ihan täydellinen noille pienemmille kasvojen alueille tähän puuterin levitykseen. Ja leuka kannattaa aina viimeistellä ja samoin meikkivoiden levittää sinne ihan kaulaan seudullekin, niin saadaan tasainen koko tuosta kasvojen ja dekolteen meikistä. Sitten mulla on Mehronin Celebre Pro HD mineraalipuuteri ja taputtelen sen sinne nyksin puuterihuiskulla. Ja edelleenkin se on tuollaista taputtelevaa liikettä sen vuoksi, että siellä on vielä kosteita alueita siellä meikkipohjassa ja me ei haluta pyörittää sitä meikkiä. Lopuksi vielä beikkaan silmien aluset eli leivon ja jätän sen puuterin sinne muhimaan siksi aikaa, kun teen silmämeikin ja lopuksi sitten pyyhin ne silmän aluset vielä. Aloitetaan sävyllä 3 tuolta luomiväristä ja levittelen sitä tuonne luomivakoon sekä lähden sitten liuuttamaan sitä kohti ripsirajaa, mutta ripsirajaan ihan asti en vedä sitä, jotta sinne jää vielä tarttumapintaa toiselle luomivärille.
Ja kaikki meikkipohjaa käytetyt siveltimet on ihan älyttömän hyviä häivytyssiveltimiä, eli tässäkin käytän nimenomaan tuota contouring-sivellintä nytten tuohon häivyttämiseen. Se on hyvä, kun siellä on vähän niitä meikkivoiteen ja puuterin jäämiä, niin se toimii samalla lailla pyyhekumina kuin sitten se itse Beauty Blender aikaisemmin. Tossa mä saan vaihdettua Color Switchillä tuon siveltimenni uuteen sävyyn. Eli samalla siveltimellä saan otettua kahta sävyä. Tuo on kyllä siis oikeasti maailman kätevin. En tajua, miksi en ole aikaisemmin törmännyt tuohon noin. Mutta tosi hyvä esimerkiksi reissuun, niin ei tarvi ottaa niinku miljoonaa sivellintmessiä. Ja vaaleat luomin väriä sinne kulmakarvojen alle ja silmän sisänurkkaa. Jos teillä on ihan superhelmiäisiä noita luomivärejä, niin suosittelen käyttää sormea niiden lemittämiseen, koska jostain syystä niin se helmiäinen tarttuu paremmin sormeen kuin sitten siveltimeen. Tai sitten käyttäkää esimerkiksi meikin kiinnityssuihkeen kanssa niitä. Silmien alle pienemmällä siveltimellä tuota sävyy 3, niin saadaan suljettua toi silmämeikki kivasti. Ja nyt lähtee sitten baking puuterit siellä silmien alta pois. Rajaukset ja Nyxi Vinyl, toi lineri on aika samanlainen kuin sit se matte liner. Mä käytän niitä vuoron perään molempia ja en oo huomannut suurta eroa, että mun mielestä noi molemmat jää aika mattasiksi. Ja tyyli on vapaa rajauksissa. Ihan tehkää mitä vaan, miten selviitte niiden kanssa. Eiköhän me kaikki möhlitä näin aika ajoin. Meillä on eyelinerit. Ja sitten mun lempiasia, kulmakarvat. Ja minähän tunnetusti aloitan ne tuolta alhaalta keskeltä aina. Ja lähden muotoilemaan sitä kulmakarvaa sinne siipeä kohden. Ja alkuosan teen sitten viimeiseksi. Mä tykkään tehdä kulmakarvat nimenomaan yhtä aikaa. Just sen takia, että harvemmin kellään on symmetrisiä kulmakarvoja valmiiksi. Niin se auttaa kummasti, kun niitä lähtee muotoilemaan samaan aikaan. Niin silloin hallitsee paremmin sen kokonaisuuden. Eikä silleen, että sulla on yksi niinku täydellinen kulmakarva ja sitten toinen on silleen, niinku, että mistä sä oot siihen ilmestynyt. Ja tässä lähden sitten häivyttämään sitä värjättyä aluetta niin tonne nenää kohden, jolla mä saan sen liukuvärjätyn efektin luotua. Ja jos te harrastatte contouringia niin kuin minä, niin mitatkaa se kulmakarvan aloituskohta sen teidän niin sanotun uuden nenän mukaan. Eli ei siitä nenän pielestä klassisesti, mutta sitten taas jos skippaatte sen contouringin, niin vetäkää aloitus siitä nenän pielestä. Tämä on siis yksi kikka, miten saa kavennettua nenää. Ja mä tykkään, että toi siipiosuus saa jäädä tosi skarpin näköiseksi tuolta hännästä. Sitten mulla on vielä tollain vähän leveämpi kulmasivellin, jossa ei ole mitään väriä ja viimeistelen ton häivytyksen tuohon aloituskohtaan. Ja nyt mulla on itse asiassa alussa ollut contour-stikki Nyxiltä ja käytän siitä sitä vaaleet sävyä noiden kulmien viimeistelyyn, jotta mä saan tosi tarkat rajat. Ja se, miksi mä käytän tätä enkä sitä Manhattanin concealeria, on se, että just nimenomaan kun tää on pikkasen tummempi, niin mä saan luonnollisemmaksi noi rajat, koska mä en halua sit niin sanottuja heijastuskulmakarvoja, eli joillain mimmeillä näkee just ihan supervalkoisena ne kulmakarvojen rajat, ja se on sit vähän jo niin kuin, että too much. Ja toi raja kannattaa viimeistellä vielä sitten niin sillä vaaleella luomivärillä, eli käytin siihen sävyy 1. Huulet rajaan noilla Nyxin uusilla suede huultarajauskynillä, eli noin matchaa soft matte lip creameihin sekä sitten Nyx suede lipstickkeihin. Ja ne kulkee nimenomaan samoilla sävyni koodeilla ja nimillä kuin sitten ne huulipunatkin.
Kardashianin huulikiilto ja täytyy rehellisesti sanoa, että toi koostumus on ihan kamalaa. Eli en tykkää yhtään, mutta toi sävy on tismalleen sama kuin se mun aikaisempi Chanel 154, jota aina uskollisesti käytin. Poskipuna tulee sitten tonne contouringin ja highlightin väliin. Ennen dekoripsiä tulee ripsiväri. Ja Ardellin ripset sekä ripsiliima on ehdoton mun suosikki. Mä en jostain syystä tykkää siitä Duo-ripsiliimasta, että Ardelli on ollut toistaiseksi vielä mun lemppariliima. Sitten sisäkajaalit ja luukki alkaa olemaan siinä. Loppuripsari sinne kiinnittämään dekoripset ja sitten ripset ja se on niinku meikki siinä ja sit lähtää hiusten kimppuun. Tangle teaserillä eka noi takut selväksi, kihartelua ja laineet on paras tapa häivyttää noi pidennykset ehdottomasti omasta mielestä. Kiharat tuolla kammalla auki vielä ja sit me ollaan valmiit. Jei, eli kiitos kauheasti, että katsoit tätä videon. Eli tää on tällainen mun arki kahvitteluluukki. Ja eli tosi tällainen basic easy meikki. Ja toivottavasti tykkäsit videosta ja kommentoikaa alle ja nähdään sitten seuraavalla videolla. Moi moi!